No niin. Katsotaas vähän tätä kaasulepa-anturi hommelia. Elikkä mulla on tämmönen nyt sorvattuna tämmönen holkki toho tai no miksikä adapteriks tätä sanois. Tuolla on 5 mm kierre, sitten on stopruuville 5 mm kierre ja sitten on 8 mm tuo pyöree ja viilattu tuo tasainen tuohon noin sitten. Elikkä semmonen. Sitten mulla on tämmönen pieni stopruuvi tässä. Kerkisikö se tarkentaa vai ei? Pikku stopruuvi. Ja tuo vanha adapteri ja pari kiinnitysruuvia ja katsotaas miten tää rupeaa homma edistyy tässä näin. Elikkä tarkoitus olisi, mulla tuohon akseliin nyt mä tein semmoisen koekasauksen ja sitten pikkasen kiersin stopruuvia, että tuli jälki tuohon akseliin ja viilasin siitä jäljen kohdalta sen tasaiseksi. Niin se ottaa nätisti toi stopruuvi siihen kiinni sitten, niin laitetaan vähän sinistä ruuvilukitetta. Mä menisin aluperin vihreällä ruuvilukitteella laittaa, mutta sille jos laittaa, niin se on semmonen juttu, että sitä ei enää kukaan pura. Tai no purkaahan sen tietysti sitten. Se ottaa aika kovaa se vihreä liima, että se tarvii yleensä lämmittää sitten, jos sen haluaa purkaa, niin tää nyt on tää sininen liima vielä purettavissa. Elikkä vähän tippa ruuvilukitetta. Ja sitten kiristetään se kiinni. Noin. Menisikö se pikkusen vielä? Noin. Nyt se on siinä stopruuvi vanhassa merkissä. Laitetaan tuohon stopruuvillekin pikku tippa. Tippa liimaa ja katsotaan saadaanko se menemään tuohon kiinni. Noin. Stopruuvi on siinä kiinni. Ja nyt sitten toi adapteri ja anturi seuraavaksi. Näettekö työ mitä näettehän? Työ vissiin jotakin. Jätän laittaa. Tää on rautaa tää miu kappale. Mulla nyt ei muuta materiaalia ollut, niin laitetaan vähän WD-40, niin se suojaa vähän, ettei se ruostu tai muuta. Nyt tää pitäisi mennä sitten. Tästä mä tein tästä sellaisen, että se on semmonen napakka. Se on sen verran napakka siinä, että se pysyy ihan, pystyy nostaa ton koko läppärungon vaikka ylös siitä. Ja katsotaan sitten, että enpäs laita noihinkin ruuveihin vähän ruuvilukitetta. Tää nyt on tarkoitus, että tätä ei tarvitsisi purkaa, kun minä tämän laitan tähän, niin minua ei tarvitsisi enää sitä sen jälkeen purkaa. Katohan, se on vähän oltava toi, se ei pääse lähteä toi pultti alulle. Se pitää olla vähän ylällä tuo näköjään tuo anturi tuossa. Tää anturi oli tarkoitettu ilmeisesti 4 mm ruuveille alun perin ja tossa nyt oli 5 mm kierteet tossa läppärungossa, niin tästä nyt sitten
kehkeytyi semmonen homma, että minun piti tota, kun mä en näe nyt yhtään missä se tuossa. Minun piti vähän viilata tota anturin, kun tuossa on nuo soikeat reijät, niin noita soikeita reikiä vähän, että nuo 5 mm ruuvit mahtu tuohon menemään. Ja vähän semmonen, taas semmonen ylimääräinen homma oli se, mutta ei se mitään. Pikkasen kirrataan sitä tuohon suurin piirtein noin ja nyt olisi sitten semmonen homma, että se pitäisi nyt laittaa. Minä laitan sen tässä suoraan suurin piirtein kohilleen, niin mulla on tommonen virtalähde tossa. Virtalähde ja tota, niin tää anturi on kaksikanavainen, eli se toimii vähän kumpaakin suuntaan. Toinen kanava toimii toiseen suuntaan ja toinen kanava toimii toiseen suuntaan. Ja tässä on tää pyörimissuunta sellainen, että meidän täytyy tota kakkoskanavaa käyttää. Elikkä tossa on tossa anturin päässä on sininen on maa ja vihreä on virta. Kytketäänpäs sillä lailla. Mä laitan ihan kylmän viileästi tuohon tämmösen väliaikaisen kytkennän. Sininen maa ja vihreä on virta. Ja sitten niin tuota, keltainen on se signaali. Noin. Kytketään tuohon kylmän viileästi. Noin, ja sitten tarvitaan yleismittaria tähän hommaan. Laitetaanpa se tuohon yleismittarillekin, niin tuota. Elikkä virta lähde päälle, niin minä saan täältä säätää tota jännitteen, laitetaan. Joo, niin jännitteen. 5 volttia pitäisi olla. En tiedä, näkyykö teille. Täällä on jännite. 5 volttia jännitettä laitetaan ja 5 voltin jännitteellä toimii nuo. Ja sininen oli maa ja vihreä oli virta. Kytketään ne tuohon. Noin. Ja keltainen on nyt signaali. Ja tota, keltaista mitataan noin, ja sitten yleismittarin maa laitetaan noin, ja yleismittari näyttää täällä nytten 0,4 volttia vähän alle, ja tässä kun läpät on kiinni, niin saisi olla semmoinen 0,5 volttia suurin piirtein toi. Se olisi varmaan aika hyvä, niin katsotaan saaks meidän vähän käännettyä tota anturia sellainen, että se olisi 0,5 volttia toi, kun se on läpäät kiinni, niin katsotaan sit mitä se näyttää. Käännetään kaasua. Minun ei tarvii sit enää myöhemmin vatuloida tämän kanssa, kun
laittaa tämän. Niin, tuli jonkun verran tuli kommenttia tosta, kun meillä ei ole sitä termostaattia ollut tässä meidän vehkeessä. Niin tota. Ei meillä ole ikinä ollut siinä termostaattia. En mä sano sitä, että onko se parempi ilman termostaattia vai termostaatti kanssa. Mutta se varmaan juontaa juurensa sinne, kun meillä oli sen, kun tuo auto aikoinaan, kun Matti osti sen, niin siinä oli jonkun verran probleemia. Jo probleemia ton. Se sylyki milloin mistäkin nesteitä ja kiehuja, lämpäs ja muuta, niin. Sitä silloin haarukoitiin monesta eri suunnasta sitä ongelmaa, ja lopulta se ongelma löytyi sitten, kun se oli tuota ykkössylinteri, sylinteriputki oli halki, niin se oli se lopullinen ongelma siinä sitten, miksi se nesteet sitten oikein kestänyt aina sisällä siinä ja kiehuja teki vaikka mitä, niin. No, se on siltä jäljiltä sitten jäänyt, että ei meillä ole termostaattia sitten. Siinä taisi ihan silloin olla aluperin se termostaatti paikallaan, jos mä nyt oikein muistan. Mutta kun me jo kokeiltiin sitä ilman sitä termostaattiakin ja kokeiltiin vaikka mitä. Ja nyt sitten, kun se on toimivaksi todettu tuo systeemi, että se ilman termostaattia ollaan sillä ajettu, niin ei sitä ole viititty ruveta sitten muuttaa siitä, kun. Miksi sitä toimivaa systeemiä sitten rupeaisi muuttaa, niin se aina saattaa olla, että tulee muita ongelmia sitten. Kolmeen pilkku kuuteen volttiin menee näköjään. Me oltaisiin saatu näköjään säätää sitä. Saataisiin vähän lähemmäksi keskelle tätä säätöaluetta. Vähän lisää. Tämmöisissä 5 voltin jännite antureissahan on monesti niinku siviiliauton puolella semmoinen tilanne, että ohjaanlaite havaitsee vian, jos se menee jännite menee esimerkiksi alle 0,5 voltti, niin sen takia tämä ei niinku lähde nollasta ja mene 5 volttiin, vaan tämä lähtee jostain muualta kuin nollasta. Eli joku tyyli, vaikka niinku tässä tapauksessa nyt me laitan vaikka tuon 0,7 tuohon noin. Niin sinne jää se pien varaa sitten, millä se ohjaanlaite pystyy havaitsemaan, jos tulee vikaa, niin kuin ihan siviilipehkeissä. Mutta tässä meidän vehkeissä, niin se nyt ei ole se oleellinen. Pikkasen pyörähtää, kun kirraan näköjään ton ruuvin. Joo, aika hyvä.
Elikkä se saa olla nyt siinä ja toivottavasti sitä ei tarvi nyt enää sitten vatuloida siitä mihinkään. Tuohon voisi vähän jotain lämpösuojaa vaikka viritellä vielä tosiaan, kun se on siellä kuumalla puolella, mutta ei sitä nyt oikein sinne etupuolelle saa ihan helposti, kun kuitenkin se täytyisi olla, tämä anturi täytyy olla siinä läppärungossa, mihin tulee toi niin kuin kaasun käyttö, kaasuvajeri. Niin jos sen haluaa sinne toiseen läppärunkoon, niin nämä menis kaikki, niin kuin nämä vivustat ja kaikki uusiksi, niin ei sitä kannata ruveta vatuloimaan. Niin. Joo. Se on nyt siinä. Se on aika hyvä. Niin mä jätän sen siihen ja suuttimet sitten tuossa jossain vaiheessa täytyy vatuloja siihen paikalleen ja jatketaan sitten taas projekteja seuraavaksi. Ei muuta kuin kiitos taas seuraamisesta ja morjens. Thank you.